Mitä Santtu miettii? En mitään ihmeellistä. Oli sitä mun GoProssa muuten se. Tervehdys, se olisi Juso tässä taas. Ja meitsihän on siis toi se Burger King. Minä olen se Burger King, Pirkkalan kuningas. Lisäksi meillä on vierailevana tähtenä Olavi. Sano hei Olavi. Hei! Hän on sylikoira. Hän on sylikoira. Ilman sen pidempiä puheita, katsotaan tänään taas snappimeemejä. Snappimeemejä voi lähettää tähän osoitteeseen Snapchatissa silloin, kun minä niitä pyydän. Ei kannata muuten lähettää, koska sinne ei pääse videolle. Niin nolo ja outo. Menisit hoitoon. En. Hei, tää on kuulumisvideo. Tää on Sigma Bowls, Juhani. Fanit soittelee mulle. Mä oon joutunut vastaan varmaan 200 puheluun, ei taida riittääkään. Kiitos ihanat fanit. Nytkin mä puhun fanin fanit kanssa soittaa. Täällä. Juhani Sigma. Soittakaa lisää. Kiitos teille kaikki fanit. Moi. Siis vittu toi Sigma Balls Juhani on ihan vitun outo keissi. Mä yritin perehtyä tähän, mutta se on tosi outo keissi. Sanokaa alas, jos haluatte videon aiheesta. Hei Venni, sulta kysyttiin Amiksessa, että mikä on klitoris. Ja sä muistaakseni vastasit, että se on joku tietokoneen osa. No en tiedä tuollaisista kysymyksistä. Tuommoista joskus on voinut sanoa ikävä asia. Tuo ei liity mihinkään. Joskus olen voinut sanoa, että tuo on ikävä asia. Ei liity asiaan mitenkään. No joo. On se ihan ymmärrettävää. Se oli varmaan datanomi. En sitä voi kaikkea tietää. Se läski haiseva teletappi tippui katolta alas väkivaltaa. Mikä ton nimi oli? Toi joku Perälaakson tarinoita tai jotain. Jonnet ei muista. Toi oli laadukas sarja. 5/5. Juu, siellä oli Spider-Man heitti kullin päälle ihan jumalattomat flipit. Näyttää hyvältä, jes. Oho, katsopa tätä profiilia. Ai katso, se on 12. Okei. Hei! Toi on käynyt parhaimmillekin meistä. Ei niistä vitun naisista kuvien perusteella voi sanoa, onks ne 12 vai 22. No ehkä. Ei voi, ei pysty sanoa. Ei oo mahdollista. Minä. Tää on ihan paskameemi. En nauranu olleskaan. Työkalumerkki on paras. Vasara tai mittanauha? Mitäs te sanoisitte, onko se Makita? Onko se Bosch? Onko se Bako? Vai miten vitussa se sanotaan? Ne kaikki varmaan sanottu ihan vituilleen. Ei se haittaa. Se ei oo pääpointti täällä Jusu Joni-kanavalla, että lausutaan työkalujen nimet oikein. Mutta mikä on paras työkalumerkki? What would you rate this guy on a scale 1 through 10? A 3. Oh damn, word? Yeah. It's not really my site. Okay, so let me ask you a question. What would you rate yourself on a scale 1 through 10? A 10. You think other people would agree with that? I don't care what other people think. Confidence is key, period. Hey bro, what would you rate this girl on a scale 1 through 10? What the fuck? I look like a fucking lizard. No joo, mut jos ollaan reilui, jos sulta tultas kysyyn kadulla, et arvo sanoi itelles 1-10, niin kyllä siinä on pakko sanoa 10. Ihan sama mitä sä oikeesti ajattelet, niin on pakko sanoa 10. Ei siinä voi, niin kuin, mitä muuta sä voit tehdä. Se on paras, se on läpin vastaus. Nyt rehellisesti tytöt. Pitäskö mun ruveta tekee pornoa? No pitäskö? Kaikki kolme naista, jotka katsoo tätä videota, kommentoikaa alas. Pitäskö tuon äijän tehdä pornoa? Koska mä oon sitä mieltä, että pitäs. Myrkky taso 9. Täällä tätä jutskaa. Annetaan sen. Onko se kalapuikkoa ja makkaraa? Tää lähtee tästä. Kyllä maistuis, kyllä kieläpäis. Sigma Balls. Vittu ne räki, saatana homot. Vittu ne räki. Saatana homot. Tuli suoraan kasvoihin räkää. Hyi vittu. Räkisi mun päähän, saatana. Hyvä Amy. Helveti hyvä Amy. Mistä tuolla ylhäällä lukee Fake X? Ne juoksee pakoon, ne teidän kuvat näkyy siellä. Rikosilmoitus lähtee. Missä on? Chief Key Faktat. Onni poisti chatin, onni poisti chatin. Oliko vähän paskoja meemejä, hä? Kadut itekki. Ne mallit tuli niin rumi mua kuin yökö tää, et mä lopetis. Sori vaan. Ei mitään, en mä ollu mallina siellä. Mikset? Sä olit Sofia Siskin. No? Vittu toi Dan nyt, vittu. Siinä on kyllä mies oikeesti. Siinä on kyllä mies. Huhhuh, ootteks nähnyt kun toi ragee? Mitenköhän se meni? Miten se meni? Oliks sen nimi edes Danny? Danny ragee.
Ei ku Andi. Andi sen nimi oli, mä vittu mietinkin. Kula skeida! Tää skeida! Mä rikon tää vittu masiinan, tää skeida! Ei toi edes Air-Mac! Ei toi oo edes Air-Mac, bro! Sit sillä on täällä tämmönen henkilökohtainen apusta, joka... Noniin Andy, rauhoitus nyt. Noniin Andy, mennään yhdessä polttaa röökit. Andy, hei, come on, come on. Saatana paska. Andy! Älä Andy, lähti menee jo, hei. Tuu istuun siihen, vedetään röökit vaikka tässä näin. Come on, man. Noniin, tuu istuun Andy, ne lähti jo. Vedetään röökit tässä näin, Andy. Toi on ihan vitu hyvä klippi. Ei toi oo ees Air Mac. Et sä oo DJ. Halleluja. Älä edes mieti, kuuntele. No mä... Se on meistä, mä en ihan viimeisen, mä olen ihan viimeisen miettiä tommosta. Mitähän se mietti? Mitähän se mietti, se mies? Mitä kävi mielessä, kun tuli se virne? Tuli se virne. Nästäpä se herra, fuck. Mitä teet, kun oot menossa venaan junaa ja siellä on tommonen? Tonen kyyrygoblin. Piti keksiä jotain akuuttia, kun menit puhelimet sekaisin ja joskus oli myymässä akuuttia kymppisäkkiä Kelanakalle. Mut mun kysymys on, tossa lukee työ ja myynti. Kumpi on Kelaa varten? Kumpi on huumediilaamista varten? Työ vai myynti? Winter, don't that. Mä oon heittänyt tommoset samanlaiset lipat tommosella samanlaisella pihakeinulla joskus. Mitä helee? Uus Chief Keef fakta! Ooteks se valmiina? Numero 765. Chief Keef omistaa lemmikki Axolotlin nimeltä Kalle. Joo! Joo, Chief Keef! Miten se menee? Joku bars in a sousa? Miten se menee? Chief Keef. Love the sauce, bitches love the sauce, huh? I demo, rarys and rowers, a little cobra, ei ei, bang bang bang. Toi on miten mä kuulen sen, mut se on, selvästi nää lyriikat on mennyt ihan eri tavalla kuin mitä mä oon luullut, mut ei se haittaa. Se vaan mumisee jotain, sille ei ole väliä mitä se sanoo, kunhan se mumisee biitin mukaan. Skakara, sun äitis ja isäs ei opettanut sulle yhtään mitään tässä maailmassa. Sä olet ihan hukassa, sä olet helvettiin menossa, eikä sun kukaan suotua pelastamaan. Mä yritin vähän sua auttaa, olemalla rehellinen sulle ja puhua sulle niinku ihminen, ja sä vittu naureskelet siellä. Rauhoitu, looseri. Mua ei kiinnosta olla mikään menestyjä tämän maailman mittakaavan mukaan. Tää maailma on menossa helvettiin ja kaikki ihmiset täällä tulee kärsimään niinku pitääkin. Toi on outo keissi, toi äijä. Sä asu Espanjassa, mut sitten kusetti tietteks Kelalta rahaa, että se voi asua siellä, mut ei nyt tietenkään niinku Kela maksa, jos sä et asu Suomessa. Sit se flexas sille netissä, että joo, Kela maksaa, ja sit siltä otettiin tuet pois, ja sit se on siellä silleen, mä ansaitsen nää tuet, miksi te valititte Kelalle? Ei, et ois sanonut mitään. Sit kaikki ois vaan luullut, että sä vaan asut Espanjassa, ketään ei ois kiinnostanut. Ihan oma syy. Ihan oma syy. En sano, että kelakusetus on väärin, mutta mä sanon, että ei pidä olla tyhmä sen kanssa. Ei pidä olla tyhmä sen kanssa, ei pidä jäädä kiinni. Ei! Lisää Chief Keef-faktoja. Chief Keef järjestää itse grillijuhlia joka kesä itse rakentamallaan hirsitalolla. Tonne kun mä pääsisin. Chief Keefin hirsitalolle näkemään Kalle kalaa ja grillaamaan. Jos ostat naiselle kattilan, ostan niin pieni, ettei se mahdu naisen päähän, tai niin iso, ettei se jää kiinni naisen pää sinne, kun nainen kuitenkin kokeilee joskus, mahtuuko päänsä kattilaan. Onko näin? Onko näin? Kaikki naiset voi kertoa kommenteissa, ootteko kokeillut, mahtuuko teidän pää jokaiseen talon kattilaan? Mun mielestä toi kuulostaa uskottavalta. Hey yo, rich boy check. Miten voi saada? Siis, jos mulla olisi paljon rahaa, niin mä rakentaisin jonkun, tiettekö, CS-Infernon IRL. Ja sit vuokraisin sen kuulasotaradaksi. Miettikää, kuin läppä se olisi. Voisi mennä oikeeseen CS-Infernoon. Miksi Inferno?
En mä tiedä, Inferno on paras mappi. Jos väität jotain muuta, oot väärässä. Se olisi ehkä kaikista helpoin rakentaa, jos miettii. Joku Mirage vaatii aika paljon semmosia jotain ihan ihme rakennuksia, mut, ja se on aika iso, mutta Infi ei olisi niin paha. Siitä voisi sit vuokraa ne kämpät siitä Infernosta. Miettikää nyt, vaikka voisi asua Infernossa niissä kämpissä, mihin ei pääse kun pelaa. Vähän se olisi läppä. Ei! Lisää Chief Keef-faktoja. Tänään on ollut Chief Keef-fakta-episodi. Hän käy ostoksilla Ideaparkin Prismassa. Ideaparkin Prisma God Tier. Hyvä Chief Keef. Mäkin käyn aina Prismassa ostamassa mun safkat, koska fuck Kesko, fuck Kesko. He pilas ESN, all my homies hate Kesko. Tokmanni reissu tonight! Tokmanni reissu tonight, queen! Siis kuka nainen ei lämpiäis tolle, mitä helvettiä? Etkö sinä halua mennä Tokmanniin? Mitä tää meinaa? Jaa, no se taitaa olla niin, että tää meemivideo oli tässä. Tällä kertaa oli selvästi vähän vähemmän meemejä kuin viimeksi, että oli kyllä tasokkaampiakin meemejä, täytyy sanoa. Huomattavasti tasokkaampia kuin vähän aikaisemmin, mutta tykkää jos tykkäsit ja tilaa jos tilasitte ja tila tututtaa ja jos sulle jäi vielä meemin nälkä, mun YouTube-kanavalla on semmonen soittolista nimeltä Tekemistä pahalle päivälle. Siellä on tosi hauskoja klippejä, mitä mä oon kerännyt. Kaikista parhaat YouTube-klipit, mitä oon ikinä nähnyt. Ja sitten mulla on niitä shortseja ladattuna, missä on tosi hauskoja snappimuistoja, kuten en mä tiedä, siellä on Santtu, jota vähän lyödään pullolla. Lisäksi on kans video, missä Santtu ampuu, missä on mun faija. Kaikki aina sanoo, että mä oon faijaton. Mut mun faija ei vaan oo videoilla. Paitsi, no on se yhdellä videolla. Mut joo, hei hei! Hirveä petosyö.